Ville, nyt kuunnella tarkasti. Tähän meni heti sinne. Niin tosta tuli ne rangaistusheitto vai? Joo. Joo. Sillä on niinku kaksi heitetty. Oi, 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 oi. Kämmenellä lähtee. Olipa nätti. Oi, oi. Jännitys päällä, ei niinku oikein uskalla heittää. Se kai kiersi kuitenkin sen puu. Se kiersi, se osan ainakin kiersi. Kyllä se ainakin suurimman osan kai se riittää. Nätti. No niin. Ai, ai, ai. Nyt kun ollaan vielä tässä, niin se... No nyt. Niin eikö se perustuu meri vastuun siihen, missä kiekko on? Joo. Tää on aika ratkaiseva. On se, on se. Voi niin jossakin kohti on. Kyllä se kuteissa, se voi olla. Täysin avaa. No juu. Vielä. Hyvin kaartaa. No, on hieno. Oho. No. Hyvä pitto. Oi, oi, oi. Hyvä voimaa. Ei Niin se on varmaan päin. Kyllä ne kai kumpikin löysi ne kiekkoja. Ne on aika hyvät polut tuolla. Oi, oi, oi. Kääntyy, kääntyy. Sinne se menee. Vai miten on? Menikö just niin kuin piti? Tuli tieltä. Arjok löytyy. Missä menee tuolla? Raukkalaan. Oho. Eikös? Jakain niin. Meni vasunnalla. Ei jumalaukkaa! Tei mennyt ojaa. Niin ne heitti tosta, tosta yli. Niin. Ja tosiaan tuli korkeammalle kuin enpaa, se olis kääntynyt tuonne vasemmalle. Kato vie hieno. Oho, korille päällä. Ja vasta eka kierros. Älä nyt. Kierros. Oi, oi, oi. Osuu just siihen oksaan. Siitä vaan. Hyvä heitä. Joo. Vielä yksi. Todella hyvä. Oi, oi. Liikaa täydellä. Se oli hyvä.
Oho. Oi. Kyllä se muuta tulee yli. Nähti. Saa lähde. Tää on tosi vaikea saada tärkeä. Piste. Ai jai, kun osuu vähän tohon oksaan. Ja hyvin tulikin. Varo! Hyvin meni. Eikö se oteta suoraan linjalle niin kuin alas? Sä jatkat siitä sitten toisella kiekolla. No mihin se nyt lähti? Oho. Tämä menee aina vaan mielenkiintoista. Tuleeko rangaistus heittää, jos putoaa? Kuinka korkealla se? Ihan varmaan melkein latvassa. Minä pistän meneen, tulkaa pois valta. Miehiäkin. Taas tuolla lopussa, mutta sentään oli niinku ihan normaali suoritus tuolla. En oo vieläkään näin. Ai tuolla! Ei, joo! Ei tässä vaan sut alas sieltä jolla pullolla. Saaks sieltä jatkaa nyt? Hieno. Pysykö? Yeah.